Tadam! Rahapodin jakso 292, 300 rajapyykki lähestyy huimaa vauhtia. Mistäköhän me tänään puhutaan? Aiheena tässä lukee, että miten Suomi korjataan, iso kysymysmerkki. Juurikin näin, eli viime jaksossa mentiin kovaa ja korkealta ympäri maapalloa, oltiin Jenkeissä ja Euroopassa ja mitä globalisaatio tekee. Mutta tässä paineessa tämä meidän pikku Suomi, se on joutunut nyt tämmöisen inflaatiomörön ahdistamaksi ja me haluttaisiin nyt tietää, että mitä me tässä voidaan tehdä ja samalla tavalla täällä Rahapodin toimistossa se meidän punainen lepakkopuhelin, sieltä on kuullut tuskan parahduksia, kun puoluetoimistolta on tullut kyselyitä, että Rahapodin sedät, auttakaa meitä. Mitä tälle Suomelle voisi oikeasti tehdä? Ja totta kai me halutaan auttaa, mutta mä en tiedä onnistuuko se, Martin, kahdestaan. Ei se oikein meiltä onnistu. Me ollaan synkistelty niin pitkään ja kauan tässä, että me on vaikea nähdä valoa tunnelin päästä. Että piti nyt sitten ottaa vähän kättä pidempää tähän näin. Vierastyövoimaa vai? Joo, kyllä. Eli pidemmittä turhilta introilta tervetuloa Sanna Kurronen. Kiitos. Tosi kiva saada sut tänne. Toivottavasti sä et lähde heti juoksemaan, kun meillä on nämä urpoja introja. Vielä täällä. Vielä täällä. No niin. Kuka sinä olet ja mistä sinä tulet? Me ollaan näin yleensä ollut tapana antaa vieraan ihan esitellä itsensä. Mä oon siis Sanna Kurronen ja olen ekonomisti ammatilta ja sydämeltä. Ja työskentelen tällä hetkellä nyt 2,5 vuotta, eli tämmöistä aika poikkeuksellista ajat on ollut EVAssa, eli elinkeinoelämän valtuuskunnassa, joka on siis tämmöinen suomalainen ajatuspaja, elinkeinoelämän rahoittama. Ja ehkä itselleni niin kuin se EVAn luonne tulee parhaiten esiin siitä historiasta, eli EVA perustettiin 70-luvulla vastavoimaksi kommunismille. Eli ollaan sillä tavalla ideologinen, mutta se on ekonomistilla aika helppo ideologia, että puolustaa markkinataloutta. Ne. Mä oon syntyperäinen espoolainen. Yes. No se annetaan anteeksi, joo. ja aikaisemmin pankkiekonomistina pitkään, että toistakymmentä vuotta eri pankeissa ja 3 lapsen äiti ja hyvän ruoan ystävä. No niin, sekin saatiin sinne mukaan. Mekin ollaan hyviä ruokien ystäviä. jopa liian paljon, mutta ei mennä siihen niin kuin tänään. Mä onneksi tykkään myös liikunnasta. Se auttaa. Joo, penkkiurheilu on tosi jees. Meillä on paljon yhteistä. Joo. No niin. Mutta Martti, hei, nyt katsotaan lähtötilanne. Missä me ollaan tällä hetkellä? Miten tämä Suomi-neito kipristelee tässä maailman kriisien ristipaineessa, niin annas tulla nyt joku tämmöinen nopea katsaus siihen, niin katsotaan, miten me saadaan Sannasta puristettua nyt teesit, miten me vastataan näille meidän kysymyksiin. Joo, siis Rahapodihan on suunnilleen marraskuusta lähtien niin kuin puhunut stagflaatiosta, inflaatiosta ja vaikka mistä ylivelkaantuneisuudesta ja vääränlaisesta velkaantuneisuudesta ja muusta ja nyt tosiaan tarkoitus miettiä sitä, että miten me korjataan tämä tilanne. Ollaan jo vissiin stagflaatiossa Suomessa ja länsimaissa yleisestikin, eli tosiaan inflaatio laukkaa ja talous ainakin on hyytymään päin. Ja nyt tämä iso kysymys tässä on se, että jos sinä saisit päättää, niin nyt kuvittele, että sulla on se muinainen kuninkaan valtikka kädessä ja sulla on niin se mahtikäsky valtuutus olemassa, niin jos lähtökohta on tämä, talous BKT-muodossa ei ole käytännössä kasvanut yli 10 vuoteen, talouden tuottavuus, kaiken talouskasvun ydin sakkaa, kun ei ole tehty investointeja, kun ei ollut tarvetta, kun on ollut ylikapasiteettia ja vaikka raha on ollut ilmasta, niin siltikään ei olla tehty tarpeeksi investointeja tähän tuottavuuden kasvuun. Suomen syntyvyys on heikko ja työperäisiä maahanmuuttajia kiusataan. Me tänne ei haluta tekijöitä ollenkaan. Investointejakin, ulkomaalaisia suoria investointejakin tai investoijiakin kiusataan. Just eilen oli viimeksi joku keissi taas jostain, ei mennä siihen. Rakenteellisia muutoksia ei ole tehty, ei täällä, ei Euroopassa, koska
Mario Draghin ajoilta, niin kun hän meni lupaamaan, että I will do whatever it takes pitääkseni euroalueen kasassa, niin siinä samassa sitten niin lähti vähän tällainen niin kuin, fiskaalipoliittinen vastuunajattelu myöskin sitten sen sileän tien Kankkulan kaivoon. Julkisen talouden arkea on viime aikoina varsinkin Suomessa rahoitettu velalla, eli vähän sitä, että joka kuukausi niin kasvatetaan sitä Visa- tai Mastercard-laskua. Ja nyt sitten tässä näin pitkän nollakoron ajan jälkeen, jolloin olisi voinut ehkä tehdä investointeja tulevaisuuteen, Suomen talouden kasvuedellytyksiin, ja kaikki nämähän siis jäi tekemättä, niin nyt sitten ajaudutaan tällaiseen historialliseen stagflaatiokriisiin. Ei tiedä, miten pitkän aikavälin kriisi se on, mutta että jos 70-luvusta puhutaan, että se oli inflaation aikaa ja silloin inflaatio oli alkuvaiheessa vain 4,5% ja nyt se on Euroopassa jo niin kuin yli 8%, niin kai me nyt jonkunnäköisessä kriisissä tässä ollaan, niin mitä tehdään? Ja Martinin kuvauksen mukaan Suomi-neito makaa nyt letkuissa. Se on makannut jo pitkään letkuissa. Et pitääkö letkut vaan ottaa irti ja päästä Suomi-neidosta irti lopullisesti vai onko joku lääke vielä siellä pöytälaatikossa, joka me Suomi-neidolle laitetaan ja hän nousee sitten pirteänä kohta pystyyn? Ja siis mä oon luonteelta tosi tämmöinen perusoptimisti, mutta kyllä toi Martinin esittely sai mutkin jo aika vajoamaan aika negatiivisia tunnelmia, että tottahan noi kaikki on. Mutta mä yritän nyt löytää. Ehkä tälle lyhyellä aikavälillä, niin musta tässä on vielä tehtävissä, että okei, me voidaan sanoa, että ollaan stagflaatiossa, mutta sehän ei ole niinku mikään semmoinen selkeä yksiselitteisesti määritelty ilmiö. Mä näkisin, että meillä on mahdollisuus vielä välttää sellainen niin kuin pitkittyvä stagflaatio tässä. Ja se, mitä Suomessa pitäisi tehdä, on varmistaa, että me ei itse ruokita nyt lisää sitä inflaatiota, joka meille kuitenkin on pääasiassa tuonti-inflaatiota. Me ei oikeastaan voida sille mitään. Eli me tuodaan nyt kalliimpaa energiaa, siitä se pääasiassa on lähtenyt. Niin nyt heti päästään tähän bensajuttuun kiinni sitten. Joku on ehkä jossain huomannut perinteisen median lehtisivuilla tai ehkä jopa telkkarissa, mutta ainakin Twitterissä, että sä oot ollut sitä mieltä, että nyt kun bensan hinta on menossa katosta läpi, niin otetaan tämä pois heti tässä alussa, niin on ollut vahvasti sitä mieltä, että valtion ei kannata mennä siihen sörkkeemään, että markkinahinnat on mitä on ja sillä on mentävä. No se on just näin, eli markkinataloudessa tämä hintamekanismi on meidän niin kuin ekonomistien suuri ystävä, eli sitä kautta kun hinnat nousee, niin se kulutus vähenee, mikä helpottaa sitten niitä hintapaineita. Nyt jos me estetään se hintojen nousu, kun siis perusongelmahan on se, että meillä on kysynnän ja tarjonnan epätasapaino. Tarjonta ei nyt tällä hetkellä riitä, ja jos me pakotetaan niitä hintoja alaspäin, niin itse asiassa kysyntä kasvaa siitä niin kuin normaalista markkinatilanteesta, jolloin se epätasapaino kasvaa ja me ei päästä tästä niin kuin ongelmasta eroon. Eli se on aika tämmöinen niin kuin loputon rahareikä, minne sitä rahaa voitaisiin sitten työntää. Mä oon vähän vastaväittelinä tässä, että yllätys. Nyt on maantie on kuuma nyt kesällä. Perheet miettii, että mitä tässä tekee. Lähteekö katsoa mummoa tuonne pohjoiseen, lähteekö käymään jossain huvittelupaikoissa ja katsoa, että mitä se pumppuhinta nyt maksaa. Et jos nyt oikeasti reippaasti subventoita sitä, sanotaan vaikka 50 senttiä litra, tarkoittaa sitten, että 8 litran keskikulutuksella siitä tulisi noin 4 euroa sataselle sitten subventaatiota. Että jos kipastaa vaikka 100 kilsaa jonnekin ja tullaan takaisin 200 kilsaa, 8 euroa siinä tämmöisestä autolla ajamisesta, niin se mahdollistaa se, että ne perheet oikeasti lähtis. Ja sitten ne kesäpaikat, missä ikinä jotain on, vaikka Puuhamaat ja Särkäniemet ja kaikki, niin ne olisi täynnä populaa ja rahaa saataisiin kiertoon. Ja se olisi tälle taloudelle tässä tilanteessa hyvä, koska nyt jos kaikki käpertyy vaan sinne kotiin katsoa sitä Netflixiä ja ei kesällä esimerkiksi tee yhtään mitään, niin tämähän sakkaa tämä talous entistä enemmän. Että vaikka se subventaatio siihen bensaan maksaa, niin se periaatteessa se mahdollistaa sen, että oikeasti tämä talous jollain tavalla tässä inflaation keskellä toimisi.
Mitä olet siitä mieltä? No jos halutaan subventoida, niin kun käyttää siis yhteisiä rahoja, niin ei käytetä sitä bensan hintaan siltikään, että voidaan antaa suoria tukia vaikka syrjäseuduilla asuville, joilla nämä kustannukset on noussut niin kuin eniten kohtu siinä mielessä, että heillä ei ole todennäköisesti vaihtoehtoa niin kuin liikkumiseen. Tai sitten voidaan esimerkiksi alentaa tuloverotusta, joka paljon, niin kuin, paljon tehokkaampi, paljon järkevämpi tapa alentaa johtuen siitä, että nämä tällaiset niin kuin esimerkiksi, en tiedä miten sä ajattelisit bensan hintaa laskea, mutta monissa maassa on vaikka laskettu alvia tai laskettu bensaveroa, niin ne ei usein siirry täysimääräisesti sinne hintaan, vaan menee sinne jalostajamarginaaliin. Mutta jos mä saisin vappusatasen suoraan tililleni, joka ei kuitenkaan kannusta mua käymään siellä mummon luona tai siellä Särkäniemessä, niin mä en välttämättä kävisi. Ja tarkoittaa sitä, että mä katsoisin sitä Netflixiä, mulla olisi vaan 100 enemmän tilillä. Ja ei tapahtuisi tätä, että oikeasti se talous voisi boomaa tässä. Että se bensa on sitä polttoainetta tässä yhtälössä. Ja kesä on tosi tärkeä siinä, että jos olisi vaan vaikka kesän aikana tämmöinen sanotaan 2,5 kuukautta täsmäalennus 50 senttiä pumpulla, niin allekirjoitetaanko me kolmistaan se tässä vai pistetäänkö vielä harkintaan? No siis mä en siis missään tapauksessa kannata yhteisten varojen käyttää bensahinnan tukemiseen just myös siitä johtuen, että se vääristää sitä kysynnän ja tarjonnan viestintää. Ja sitten yksi on se, että jos meidän bensan kysyntä lisääntyy, niin sehän sataa Venäjän laariin. Että se täytyy tietysti muistaa, että bensa on osittain kallista nyt siksi, että me emme halua ostaa sitä Venäjältä. Okay. Mun täytyy kysyä tähän, eli jos mä ymmärrän sua oikein nyt, niin sulla on täys ymmärrys heitä kohtaan, joilla tekee tiukkaa ja jotka on vähän niin sanotusti lirissä nyt, koska niiden on pakko käyttää sitä autoa, oli se sitten työssä käymiseen tai ylipäätänsä ruokakauppaan pääsemiseen tai muuta. Siis sulla on täysi ymmärrys siihen. Tässä on nyt kyse oikeastaan siitä keinosta, että millä tavalla niin kuin nyt sitten niin kuin, tällaisia yksilöitä tai perheitä sitten jeesataan, että se sun pointti on se, että alennetaan sitä bensan hintaa pumpulla, niin on se väärä tapa jeesata, koska se saattaa lähtökohtaisesti Putinin ja bensa-asemien laariin, ja sen sijaan sä puhut sen puolesta, että tuloveroa tai jotain muita keinoja niin säädetään niin, että kotitalouksilla on enemmän fyrkkaa sitten niin kuin, vastaavasti Joo, just näin. Ja sit se täytyy myös muistaa siitä, että minkä takia se bensan hinnan alennus on tosi tehoton tapa, niin se johtuu siitä, että meillä on kuitenkin, uskallan sanoa, että valtaosa bensan käyttäjistä sellaisia, jotka pystyvät sen kalliimmankin hinnan maksaa. Se ottaa päähän siellä pumpulla, mutta me itse asiassa tiedetään tutkimuksista, mikä on aika mielenkiintoista, että vaikka jossain maassa on kokeiltu sellaista, että kompensoidaan könttäsumma tulonsiirrolla se bensan noussut hinta, että annetaan jokaiselle niin kuin sen verran, mitä nyt suurin piirtein se lisäkustannus on, niin annetaan niin kuin käteen kuukaudessa, vaikka nyt sanotaan 50 tai 80, niin sekään ei auta, koska se ottaa silti päähän siellä pumpulla. Että se ongelma nimenomaan, että ihmiset ei raivoa tällä hetkellä siitä, että lämmityskustannukset on noussut, sähkön hinta on noussut. Itse asiassa asumisen inflaatio on pahempi kuin liikenteen inflaatio tällä hetkellä. Kukaan ei raivoa siitä, vaan se on nimenomaan se pumppuhinta, mikä ottaa mulla on kupoliin. siihen täsmälääke siinä tapauksessa. Kuulostaa siltä, että tuossa on tällainen arkipäivän toisto, että sä koko ajan katot sitten, että no niin, nyt se on taas noussut sentillä se bensan hinta, ja se niin kuin pikkuhiljaa alkaa sitten jyrppimaan jossain takaraivossa, niin Jeesus-teippiä siihen, niin suoraan noin, nyt kielletään bensan hinnan julkistamiset ylipäätään, ja menette sinne bensikselle, lyötte muovikortin sisään, ja tankkaatte mitä tankkaatte, ja sayonara, sillä hyvä, ja niin kaikilla on parempi olla, ei mene buranaakin niin paljon sitten enää kesälomia. Ja ne vaihtoehdot, tankkaat sä 20, 30, 50, 90 tai jollain muun summalla, niin poistetaan ne, että se on avoin shekki. Kun sä laitat se kortti sinne, niin se on just sen verran, kun sä haluat sitä bensaa, niin sieltä tulee. Eikö se melkein nykyään ole niin pakko olla avoin shekki, mitkään nämä oletussummat siinä pumpulla ei riitä. No niin, nyt saatiin tämä bensa-asia pois päiväjärjestä. Hyvä, pidetään sitä tässä holdissa, että katsotaan keksitäänkö me mitään muuta. Meidän täytyy palata tähän jakson loppupuolelle, jos ei mitään muuta ideaa tule. Joo, okei. Mutta siis olit sanomassa, olin sanomassa, että Suomessa tosiaan tuodaan inflaatiota. Suomi tuodaan inflaatiota. Me ei voida tehdä sille mitään, että meidän on niin kuin
pakko tavallaan koittaa vaan nyt niellä se. Ja se, että tuodaan inflaatio, anteeksi mä keskeytän, mutta se, että tuodaan inflaatio, se tarkoittaa siis lähinnä sitä, että meidän ne tavarat, mitä me ylipäätänsä ostetaan ulkomailta, niin ne jutut on tullut kalliimmaksi. Eikä niin päin, että ne asiat, mitä me viedään. No itse asiassa Suomen vientihinnatkin on noussut tosi hyvin, eli mehän viedään paljon raaka-aineita ja tämmöisiä, niin kuin se sellu menee vähän niin kuin siihen kategoriaan myös, että niissä on hinnat noussut myös hyvin, että meillä ei sinänsä tässä niin kuin vienti- ja tuontihintojen erotuksessa ole kovinkaan iso ongelma, että nyt sitten se, missä tavalla kuluttajan näkökulmasta se tulee, on se, että ne lähinnä energia, jota kulutetaan, on kallistunut, mutta sitten esimerkiksi kotimaiset palvelut ei niinkään. Eli älä katso sitä Netflixiä kesällä, vaan niin kuin lähdet lähikuppilaan, ravintolaan, huvipuistoon, tämän tyyppisiin rientoihin ja käytät niitä kotimaisia palveluita, niin niissä se hintojen nousu ei ole itse asiassa. Okei, sinne täytyy usein mennä autolla, mutta sitten täytyy turvautua vaikka kimppakyyteihin tai liikkua täydellä autolla. Eikä niin koko kesän mennä ottamaan kuppia siihen kuppilaan sitten. Kyllä aika rankaksi tulee. Mun mielestä on ihan repäsevä aloite. Eikö toi ole ihan perinteinen suomalainen kesäviettotapa valitettavasti, mutta No kupisia mä tilaan välillä sieltä keittoa sitten. Joo. Mutta itse asiassa mun mielestä tässä on myös tämmöinen niin kuin yksi positiivinen ilmiö, jota pitäisi sitten toisaalta myös ruokkia, eli siis työllisyystilannehan on erittäin hyvä. Ja edelleen ainakin toistaiseksi luvut on näyttänyt, että meillä on hyvin avoimia työpaikkoja, mä uskon, että kesällä edelleen. Mutta eikö meillä ollut hyvin paljon avoimia työpaikkoja jo niin kuin useammat vuodet, eikä saatu niitä täytettyä, vaikka ihmiset no kyllä työllisyys on noussut, että ei se nyt ihan hukkaan ole mennyt, mutta tuossa on itse asiassa just se mun pointti, että meidän täytyisi nyt ruokkia sitä työllisyyden kasvua, eli on kovasti puhunut sen puolesta, sen lisäksi, että hallitus on tehnyt joitain ihan hyviäkin työn tarjontaa lisääviä toimia, niin kuin esimerkiksi lakkauttanut tämän eläkeputken, joka ei kyllä todellakaan vielä tullut voimaan valitettavasti. Mikä putki se on? Eli siis Suomessa on päässyt käytännössä eläkkeelle noin 60-vuotiaana sillä, että jos jää 60-vuotiaana työttömäksi, niin sitä pystyy niin kuin pitkittää sitä työttömyyttä ja olla sitten eläkeikään asti työttömänä. Okay. Eli tämä nyt niin kuin, tämä mahdollisuus poistuu. Niin tämä porsareikä nyt tukittu vai? Se on tukittu, eli todennäköisesti tulee nostaa edelleen niin kuin iäkkäämpien työssäkäyvien työllisyyttä tai työikäisten työllisyyttä, mutta mun mielestä meidän pitäisi myös leikata ansioturvaa. Eli ansiosidonnainen on Suomessa liian pitkä, ainakin liian pitkä, mikä sitten osaltaan niin kuin ehkä ajaa jopa ihmisiä niin kuin pitkäaikaistyöttömyyteen, kun ei ole sitä painetta heti välttämättä siinä työttömyyden alussa. Niin kuin mutta et sä luule, että ihmisillä on niin kuin hirveä paine itse asiassa, kun ne saa kenkää? Niin kun se kenkään saaminen Suomessa on sen verran suuri häpeä, niin kuin vaikka sen ei pitäisi sitä välttämättä olla, koska se voi olla ihan susta riippumattomista syistä tai useimmiten onkin, niin eikö ihmisillä nyt niin kuitenkin enimmäkseen on aika iso paine yrittää työllistyä saman tien mahdollisimman ASAP? Niin, no siis ei voi sanoa, että mä olin vähän niin kuin tällaisella sopivalla lomalla tässä 2 duunin välissä. Kukaan ei halua myöntää, että mä saan kenkää. Siis tätä ei voi sinänsä yksilötasolle palauttaa, että tavallaan mä en voi sanoa kenestäkään työttömästä, että sinä ajattelet näin tai sinä toimit näin, mutta me nähdään väestötasolla se, että jos työttömyysturva on lyhyempi, niin se nopeuttaa työllistymistä. Eli kyllä se jollain tavalla... Mistä me nähdään sellainen data, jos meillä on hirveän pitkä tällainen työttömyysturva? Muiden maiden. Siis me nähdään erilaiset, niitä tutkitaan usein niin, että kun tulee työttömyysturvaan joku muutos, Suomessakin on tehty tämä lyhennys 500 päivästä 400 päivää ja sen vaikutuksia on sitten tutkittu ja näitä on niin kuin ympäri maailmaa. Tästä on erittäin vahva näyttö taloustieteessä, että matalampi taso ja lyhyempi kesto niin nopeuttaa työllistymistä. Niin nopeuttaa työllistymistä. Onko se niin kuin merkittävää, onko se niin kuin 5% sisällä? On, siis se on ihan, nämä tulokset on tosi vahvoja, tosi selkeitä ja Suomessa itse asiassa on ollut hyvinkin selkeitä vaikutuksia näillä. Ja me ollaan nähty sitten myös just kun tätä eläkeputkeen alaikärajaa on nostettu, niin sitä on esimerkiksi tutkittu niin, että ne, jotka juuri pääsevät sen piiriin, eli ovat syntyneet vaikka joulukuussa edellisenä vuotena verrattuna tammikuussa syntyneet, jotka eivät enää pääse sen piiriin, niin heidän vaikka työllisyystilannettaan, niin siinä nähdään erittäin merkittävä ero. Eli tämä
tämä niin kuin mahdollisuus päästä siihen pitkäaikaiseen työttömyysputkeen näillä aikaisemmin 59-vuotiailla vaikka, niin se oli merkittävästi siihen siirtymistä. Ja se vaikutus näyttäisi tulevan sitä kautta, että työnantajat irtisanoo herkemmin ihmisiä, joilla on mahdollisuus päästä siihen putkeen. Että tavallaan niin kuin, tämä on tämmöinen niin kuin kaksiteräinen miekka, että periaatteessa näyttää kivalta, että annetaan mahdollisuus iäkkäämmille työntekijöille tällaiseen, niin kuin, että heillä on parempi työttömyysturva, mutta koska heillä on parempi työttömyysturva, heidät irtisanotaan helpommin. Just näin. No oliko tähän mitään konkreettista ehdotusta tähän ansiosidonnaiseen, että miten se pitäisi nyt tämän muiden maiden tutkimuksen perusteella järjestää uudelleen? No siis toki se voidaan tehdä ihan yksinkertaisia, että vaikka lyhennetään vaan kestoa, että meillähän 400 päivää nyt on se kesto ja se on esimerkiksi 100 päivää pidempi kuin Ruotsissa, että ei tässä nyt mentäisi mihinkään niin kuin, tavallaan täysin toisenlaiseen filosofiaan vielä sellaisista muutoksista. Niin, että ottaisi vaikka sitten 300 päivää se Suomessa. Esimerkiksi. Okei, hyvä. Ensimmäinen konkreettinen tällainen poliitikolle terveiset, kun te mietitte siellä, että mitä ihmettä tälle himmelille pitäisi tehdä, niin ansiosidonnainen työttömyyskorvaus. Leikkuriin. Ja bensa-alennuksia, niinkö? Palataan siihen. Joo, mä ainakin pidän tätä niin kuin Suomen näkökulmasta niin kuin ihan järkyttävänä sitä tilannetta, että meillä niin kuin on työmarkkinat kuumana, talous käynyt kuumana ja semmoisessa niin kuin huippusuhdanteessa meillä on yli 6% työttömyysaste. Et siis kyllähän siihen, siis se on niin kuin, merkki jostain. Se on merkki siitä, että meillä on isoja rakenteellisia ongelmia, että siihen on niin kuin puututtava. No onko siellä mitään muuta kuin tämä ansiosidonnainen? Onko se jotain muuta viilattavaa sitten, että millä siitä saadaan vaikka, että se olisi nyt tällä hetkellä yhtäkkiä vaan 3-4%? No työttömyydessä mä sanoisin, että se on niin kuin se isoin, mutta sitten totta kai me voidaan työllisyyttä parantaa muitakin reittejä pitkin esimerkiksi. Mitä työllisyys tarkoittaa? Siis sitä, että kuinka suuri osa työikäisestä väestöstä on töissä. Eli meillä on myöskin sitten työikäistä väestöä opiskelee, voidaan nopeuttaa niitä opiskeluaikoja. No, siinä mä näkisin, että paras keino olisi ehkä nopeuttaa sinne opiskeluihin pääsyä. Eli meillä on edelleen typerät jonot niin kuin korkeakouluihin, että ihmiset jonottaa monta vuotta. No kaikki haluaa lääkäriksi. No, ja sitten se on niinku, sitä haetaan sitten 5 vuotta. Kyllä, joo. Ei nyt onneksi kaikki halua lääkäriksi, mutta nythän se on vähän nopeutunut, kun näitä pääsykokeita on karsittu, ne on pikkasen nopeutunut, mutta edelleen voitaisiin niin kuin lisätä aloituspaikkoja, jotta sitten saataisiin koulutettua nuoret. Niin, siis sellainen ajatus. Mitäs jos me lisättäisiin aloituspaikkoja? Niin jossain muissa maissahan käytännössä kaikki pääsee sisään ja sitten katsotaan eka vuoden jälkeen, että kuka sanoi jotain aikaa. Ja ne, jotka oikeasti ulos? Niin, kuka ei ole sanonut aikaa, että ne lähti ihan niin kuin viihteelle se homma siellä, niin niitä tiputellaan sieltä. Olisiko joku tämän tyyppinen järjestelmä Suomeen parempi? Siis mä en ole sillä tavalla niin kuin perehtynyt näihin erilaisiin järjestelmiin, mutta et se joka tapauksessa Suomessa on niin kuin edelleen ongelma, että sinne opiskeluihin on vaikea päästä. Ehkä se, minkälaisessa illuusiossa me eletään, on se, että suomalaiset on jotenkin poikkeuksellisen koulutettua kansaa, koska me ollaan oltu aikaisemmin, mutta mikä on niin kuin järkyttävä tieto, että 70-luvun lopulla syntyneet on Suomessa jäänyt kaikkein koulutetuimmaksi ikäluokaksi. Eli nuoremmat, me 80-luvulla syntyneet, olemme jo vähemmän koulutettuja. Ja se on musta niin kuin aika ihmeellinen kehitys. Eli mun mielestä siis... Onko siinä jotain sukupuolieroa? Sukupuoli? Niin. On hirveästi, siis naisethan on koulutetumpia, kyllä. No mitä miehille tapahtui sitten niille 80-luvulla syntyneille? Tyssäskö ne näihin, että ne ei päässyt sinne paikkaan, mihin ne olisi halunnut ja jäi rannalle ja sen jälkeen on imennyt peukkuun jossain sitten lähikuppilassa? Mä en tiedä itse asiassa. Mä en tiedä, että onko se... Varmaan se on sitten, että niitä aloituspaikkoja ei ole sitten kuitenkaan niin kuin... Sanotaan, että muissa maissa on siis... Muissa maissa on ihmisten koulutustaso jatkanut nousua, mutta Suomessa se on siis tyssännyt. Eli normaalia varmaan olisi, että koko ajan pikkasen suurempi ja suurempi osa ikäluokasta korkeakoulutetaan, ja Suomessa ei ole näin käynyt. Onko se sitten niistä aloituspaikkojen määrästä? Luultavasti, kun nähdään, että meillä on ne hirveät jonot sinne. Eli tuskinpa siinä niin kuin halun puutetta on niin kuin ensisijaisesti. No olisiko eka vuosi pelkästään etänä käytäväksi pudotuspeli tämmöiseksi fuksivuodeksi, ja silloin katsotaan jyvät akanoista, ja sitten ketkä on oikeasti saanut 200 noppaa ekana vuonna kasaan, niin ne sitten
saa jatkaa sitten toka vuoteen ja silloin alkaa lähiopetus. Nyt joku sellainen iso keikaus siihen. Joo, no, se voi olla, mutta mä sanoisin, että se ei silti poista sitä, että meidän täytyisi lisätä sitä niin kuin absoluuttista paikkamäärää, joka on jaossa. Että mikä se paras tapa niin kuin karsia se väki, niin mä en osaa sitä sillä tavalla kommentoida, mutta että voitaisiin... Ja mieluummin niin, että kaikki jatkaa niin kuin peruskoulumaisesti suoraan yliopistoon ja sitten niin kuin korjataan se koulutus ja kasvatus sellaiseen muotoon, että kaikki myöskin pärjää siellä, että saadaan niin kuin jokaisesta suomalaisesta maisterishenkilö. Ei sentään. Mä kannatan siis kyllä tätä oppivelvollisuusikärajan nostoa. Musta se on niinku edesvastuutonta, että me annetaan 16-vuotiaiden pudota kelkasta, että kannatan kyllä sitä, mutta ei missään tapauksessa niin, että kaikkien täytyisi korkeakoulu käydä, vaan enemmän sitten, että myöskin lisätään esimerkiksi oppisopimuskoulutustyyppisiä ratkaisuja, että ihmiset voi työssä sitten oppia, mutta se me nähdään niin kuin noista työttömyystilastoista, että jokaisessa taantumassa nimenomaan niin kuin ilman toisen asteen koulutusta olevien työttömyys nousee ja se ei koskaan enää palaudu sille entiselle tasolle. Et me mennään sellaista niin kuin porrasta ylöspäin. Siis millä ryhmällä se nousee? Niillä, joilla ei ole toisen asteen koulutusta, Okay. eli ei ole lukio- tai ammattikoulua. Eli siis peruskoulun varassa olemalla ei nykyään työelämässä enää pärjää. Et siihen täytyy, musta se on siinä mielessä oppivelvollisuusien pidentäminen on oikea viesti, että että yhteiskunta kertoo, että pelkällä peruskoululla et pärjää. No mitä sitten niin kuin tällainen, että myöskin otettaisiin vähän jenkkiläistä mallia, että kandipaperit pöytään ja ulos työelämään. Ja sitten takaisin maisteria ottaa sitten myöhemmin, jos haluaa. Musta tuossa voisi olla idea ja jopa siitä näkökulmasta, että voitaisiin tehdä esimerkiksi maisteriopinnot maksulliseksi tai jollain tavalla niin kuin lukukausimaksujahan niin kuin monet ekonomistit kannattaa, ei juuri kukaan muu, mutta johtuuko se siitä, että Suomessa on pääsyvaatimuksena moneen paikkaan, että sulla on oikeasti maisterin paperit? Sanotaan nyt vaikka julkiselle puolelle, että pistetään niin kuin riviä, että ketä täällä on hakijoita, onko maistereita, selvä, kandit lähtekää kotiin. Niin tässä käy sillä tavalla, että se pitää tehdä se, että se kandi riittäisi moneen paikkaan, ettei niin kuin vaadittaisi mitään megaluokan tutkintoa. Siis Suomessahan on aina, siis ainakin siinä aikana, kun mä kävin koulussa, niin kasvatetaan ja koulutetaan ihmisiä niin kuin akateemiselle uralle ja siitä puheen ollen, niin sinähän olet itsekin väitellyt tohtori, että sä oot niinku kuluttanut sitä sun arvokasta tuottelijasta aikaa nyt siellä yliopistolla, mutta annettakoon se sulle nyt sitten anteeksi, mutta niinku, varsinkin kun vertaa Jenkkilään, niin hyvin paljon enemmän niinku sitä, että se fokus on jossain muualla kuin siinä, että sä osaat korjata autokorrelaation regressiosta. Se on enemmänkin siitä, että hei, että miten mä saan bisneksen pyörimään. Että olisiko tässä niinku tällainen niinku asennemuutos, olisiko se niinku kova juttu tälle Suomelle? No me tarvitaan siis monenlaista koulutustasoa ja mä oon muuten siis tehnyt työn ohessa tutkinnon, tohtorin paperit. Okei, mä pidin siinä pikkasen muutaman kuukauden opintovapaata, mutta pääasiassa on siis kyllä koko ajan ollut erittäin kunnollinen siis veronmaksaja. Multitaskäys, se ei onnistu miehiltä. Sä oot tuollainen plutoniumburgerin syöjä. Miehiltä ei onnistu sellainen multitaskäys ollenkaan. Mä oon koko ajan halunnut väitellä myöskin tehdä tohtorin paperit, mutta mä aina kun sanoin, että en mä nyt voi, kun mulla on ruuhkavuodet menossa, että ei tää onnistu. Ja sitten tässä istuu ilmielävä ihminen, joka on tehnyt kaiken. Mä aloitin kyllä tohtoriopinnot silloin, kun mulla ei ollut vielä lapsia, mutta kyllä se... Joo, kyllä sitä välillä sitten ihmettelee, että on siitäkin mankelista selvinnyt. Mutta siis joo, me tarvitaan niinku, musta tässä voi olla hyvä idea tosiaan, että ei tarvitse välttämättä sitä maisterin papereita, eikä niitä tarvitsisi vaatia joka paikka. Ja muutenkin meillä vähän liikaa on tätä niinku kaiken maailman muodollista asiaa. Et esimerkiksi se, että kaikkiin virkoihin tarvii sen niinku Ruotsin ja Suomen molempien niinku suorittamisen, joka tarkoittaa sitä, että jos vaikka joku suomalainen nuori, ihan siis voi olla supisuomalainen ja suomalaisesta perheestä, mutta on opiskellut vaikka ulkomaille, että perhe on asunut ulkomailla ja hän ei ole sen takia lukenut niinku ruotsia, niin hän ei voi hakea valtion virkoihin esimerkiksi, koska ei ole sitä niinku pakkoruotsia suoritettuna, sitä virkamiesruotsia, niin on tämä nyt vähän niinku ihmeellistä. Että kyllä mä ymmärrän myös sen että sä voit niinku periaatteessa niinku asiakaspalvelussa, niin sulta voi nyt sitten vielä edes jollain asteella vaatia sitä kaksikielisyyttä, koska se nyt on peruslakiin hakattu se ruotsin kieli siinä. Mutta toi on tosiaan mun mielestä hyvä pointti, että jos on asiantuntijatehtävissä, niin ei välttämättä. Ja siis ainakin ajattelen, mun oma ruotsin taito on sellainen, että mä osaisin just varmaan kahvilassa myydä sen kahvin ruotsiksi, mutta enhän mä pysty ekonomistin töitä tekemään ruotsiksi kuitenkaan. Että ei se niinku, sillä jos siinä mielessä mitään hyötyä.
Mutta kyllä me tarvitaan myös lisää tohtoreita. Eli jos nyt otetaan niitä Suomen mahdollisuuksia, niin meidän pitäisi panostaa lisää innovaatioihin, tutkimukseen, tuotekehitykseen. Onko tämä perustutkimusta vai onko tämä tällaista, siis perustutkimusta tarkoittaa sitä, että keksitään niin kuin jotain jatkoideoita Einsteinin suhteellisuusteorialle. Onko tätäkö meidän pitäisi harrastaa vai sellaista työelämään, yrittämiseen implementoitavia oivalluksia? Kumpaa? No siis molempia. Että kyllä mä totta kai näen, että se päämäärä on siinä, että saadaan myöskin sitä niin kuin tuottavuutta ylös niin kuin muillakin sektoreilla, mutta me ei saada niitä huippuosaajia sinne yrityksiin, jos meillä ei ole yliopistossa tutkijakoulutusta. Eli myös siellä yliopistoissa pitää tehdä sitä perustutkimusta ja kouluttaa niitä tutkijoita, jotta me saadaan sinne yrityksiin sitten niitä niin kuin, huippuosaajia. Mulla on semmoinen fiilis, kun mä katson jotain tilastoja, niin Suomessa oikeasti koulutetaan tohtoreita tosi paljon. Mutta sitten kun katsoo, että mikä on niinku tuottavuus tällä hetkellä, niin se ei ole kovin kummonen. Ja jostain syystä tohtorit ei pyöritä Suomessa firmoja. Et se ei ole välttämättä se, joka on kaikkein eniten opiskellut, niin se pyörittäisi. Kun taas Saksassa se on niinku Dr. Herr, sitä tätä niin se on aina ihan fakta homma. Että se fiksun kaveri laitetaan niinku vetämään sitä juttua. Suomessa mä en tiedä, minne ne tohtorit suljetaan. Jonnekin kammioon tekemään niitä tutkimuksia. Tai sitten yliopistolle jonnekin pienen koppiin määräaikaisella apurahalla näitä hommia. Niin käyttääkö Suomi fiksusti tohtoreita täällä? Että miten se niinku mahdollisesti olisi, kun sitruunasta puristettavista kaikki tehot irti? Jotenkin tuntuu, että ei. Mulla on sellainen käsitys, että Saksassa niitä tohtoreita on vielä aika paljon enemmän ja se ehkä on pikkasen niin kuin, ei yhtä tieteellinen tutkinto Saksassa, mutta ei mun mielestä tohtoreiden tarvitse olla niitä niin kuin yritysten vetäjiä. Saattaa hyvinkin olla, että niin kuin tutkijakoulutuksella tekee mieluummin sitä tutkimusta, sitä tuotekehitystä ja niitä innovaatioita. Et eihän se toimari yleensä ole se, joka kuitenkaan innovoi niin kuin normaalista tai yhtään isommassa yrityksessä ainakaan. Että managerit on eri jengi. Ehkä hyvä niin. Ja hyvä niin. Mut siis, kyllä jos on visio siitä, että mihin meidän firma vie, niin jos siellä on tämmöinen vähemmällä älyllä varustettu manageri puikoissa, kun siellä voisi olla oikeasti sellainen kaukokatseinen tohtori, joka oikeasti näkisi siitä sen usvan läpi, että mihin me mennään, mikä on meidän niche, missä se Eldorado odottaa siellä. Mutta ei se ole välttämättä tohtorin sekaan, ei Elon Musk ole tohtori. Ei välttämättä. Mä ajattelen, että visionääriyteen tarvitsee sitä korkeinta yliopistotutkintoa, mutta siis kyllä Suomessa tohtorit on erittäin hyvin työllistettyjä, eli kyllä niitä hommia löytyy. Itse asiassa täystyöllisyys on tämmöisissä TKI-toiminnassa, että ainakin Mika Maaliranta on just pitänyt sitä esillä, että ihan turha lisätä TKI-panostuksia, kun ei meillä ole jengiä tekemään sitä hommaa. Et me tarvitaan siis sitä työvoimaa sinne lisää sieltä ulkomailta, mutta totta kai myös voidaan lisätä kotimaassa sitä koulutusta. Mikä tämä aivovuoto, kun sanotaan, että niinku maisterit ja tohtorit, ne suuntaa ulkomaille, että onko se meille ongelma, että me periaatteessa koulutetaan näitä tyyppejä, mutta ne lähtee, että ne ei jää tänne tekemään niitä hommia, mihin me tarvittaisiin heitä? No kyllä sitäkin täytyy taklata, mutta en mä näe sitä ongelmana, että osaajat liikkuu. Musta osaajien pitäisi liikkua enemmän. Mun pitäisi itsekin lähteä jonnekin ulkomaille, että näkisi jotain, että miten muualla tehdään ja saada niitä hyviä ideoita. Ja sitten totta kai toivottavasti me saadaan sitten niitä osaajia sitten takaisinkin ja sitten saadaan toivottavasti vaihdossa niitä ulkomaalaisia osaajia, jotka tuotaisiin jotain omaa osaamista. Eli me tiedetään, että tämä työvoiman liikkuvuus lisää itse asiassa tuottavuutta. Me tarvittaisiin sitä jopa lisää, mutta totta kai niin, että Suomen täytyy olla myös houkutteleva. Porkkana sitten, että sieltä joku hyvä tyyppi, niin voiko valtio pistää sitten, että hei, tuu tänne, ei tuloveroa 5 vuotta tai jotain muuta, että nyt niitä ei selvästi tule. Joo, noi porkkanat toimii tutkitusti kanssa ja ulkomaisille osaajillehan meillä on tämä veroporkkana. Mä en muista tarkkaan, miten se menee, mutta siis joka tapauksessa alempi tulovero pari vuotta, jos mä nyt oikein muistan. Sitä mä en tiedä ihan varmasti, että onko tämä pitkään ulkomailla olleille suomalaisille sama, mutta voisi olla toki. Niin se on siis takaisinpaluu porkkana. Niin, kyllä. Että semmoinen pitäisi lanseeraa nyt. No esimerkiksi, jos ei sitä tosiaan niin kuin Suomen kansalaisille ole mahdollista saada, niin miksei, jos on 10 vuotta ollut ulkomailla, niin että saadaan houkuteltua. Just näin. Mennyt ulkomailla, löytänyt sieltä puolison, molemmat on tohtoreita, melkein aivot meinaa räjähtää tuosta päästä ulos, iso kasa lapsia, niin kaapataan ne jollain porkkanalla. Niin kun shipataan takaisin tänne, niin meidän ongelmat on ratkaistu.
No ei se ainakaan haittaa. Ei se haittaa tekisi, joo, kyllä. Se olisi ihan hyvä, mutta ehkä ei puhuta niin kuin mistään kuitenkaan ihan valtavasta määrästä ihmisiä, mutta toki tuon tason ihmiset saattaa olla aivan valtavan tuottavia, että kyllä se on ihan järkevä idea, että kyllähän me ei olla oikein houkutteleva paikka ulkomaisille osaajille, mutta monet myös suomalaiset ulkomailla opiskeleet ja töitä tehneet, niin näkee, että on vaikea palata, että me ollaan kuitenkin vielä aika sisäänpäin lämpeilää. No mitäs tässä nyt selvästikin, että ulkomaisille voidaan antaa porkkana, mutta sotiiko tämä nyt tämmöistä kansakunnan yhtenäisyyttä vastaan siinä, että suomalaisille, jotka oikeasti palaisi, niin annettaisiin se porkkana? Että onko tämä niinku poliittisesti mahdoton? Se lepakkopuhelin nyt on pirissyt tässä ja meidän täytyy jotain keksiä, mikä voisi mennä läpi. No, me nyt just keksimässä sitä maastamuuttoveroa. Toiseen suuntaan. Onhan tuossa se, että siis kun ulkomaisia houkutellaan Suomeen, niin tavallaan se perustelu sille veroalelle voi olla niin kuin ihan looginenkin, että kun me ei ole heitä koulutettu, ei ole maksettu siitä niin kuin lapsuudesta ja opinnoista, niin sen takia se on niin kuin jollain tavalla olisi ajatella, että se on perusteltuakin, että he saa sitten maksaa vähän vähemmän veroja, että sitten se voi olla, jos on niin kuin vaikka Suomessa hankkinut koulutuksen ja sitten mennyt ulkomaille töihin, niin tietyllä tavalla vähän eri asetelma, että voitaisiin tämä olla niin kuin yhteiskunnallinen, mutta yhteiskunnallinen tämmöinen niin kuin, totta kai politiikkaa, sitä täytyy puhua. Okei, otetaan työkalupakki tämä jollain tavalla, hyvä. Joo, mutta eli me ollaan puhuttu, nyt mulla oli ihan ansioturvan lyhentämisestä, työllisyysasteen nostamisesta, eli jengi nopeammin tuottavaan tekemiseen, ja siinä niin kuin sivujuonteena se, että Suomessa koulutuksen kirjoa olisi hyvä niin kuin laajentaa, eli että ei niinkään, että kaikista tulee maistereita, mutta että kaikki kuitenkin ottaa sen toisen asteen koulutuksen, ja joistakin tulee sitten tohtoreita ja toisista sitten kandeja, mutta että joka tapauksessa niin avataan tämä niin kuin spektri, ei niin kuin työnnetä johonkin tiettyyn putkeen, vaan niin kuin, mahdollistetaan niin kuin laajemmin ihmisten niin kuin, tekemistä sillä tavalla, että kokonaisuudessaan niin suomalaiset lähtisivät niin kuin, olisi enemmän tuottavassa tekemisessä. Mitä muuta? No, kato, kun meillä on tämä tiedonnälkä niin kuin ihan ehtymätön. Niin. No, työllisyyttä voidaan sitten tietysti kasvattaa vielä poistamalla kotihoidon tuki. Se on ehdottoman hyvä keino ja sehän on Suomessa käytössä eikä niin kuin muissa Pohjoismaissa tällaisesta tiedetä mitään. Tai Ruotsissa itse on joskus ollut, mutta se on jo 25 vuotta sitten ehkä poistettu tämmöisenä niin kuin naisansana. Kyllä. Sitä mä en tiennytkään. Mitä? Lisätään äitiyspakkauksia rikkalapio ja poistetaan kotihoidon tuki. Onko se siinä sitten? No siis nythän tämä nykyinen hallitushan on pidentänyt vanhempainvapaita, eli näitä ansiosidonnaisia vanhempainvapaita, niin että kun aikaisemmin se oli alle vuoden, niin onko se nyt lähes 1,5 vuotta, niin vastaavasti musta voitaisiin poistaa tosiaan se kotihoidon tuki, että kyllä joka on sitten vielä sen päälle. No, joka on sitten vielä 1,5 vuotta lisää siihen. Mutta tässä on myös riski. Olisiko tämä viimeinen naula tähän syntyvyysarkkuun? En mä kyllä tiedä oikeasti. Mietin nyt, että niin kuin molemmat vanhemmat saa yhteensä olla 1,5 vuotta veke duunissa jossain Lontoossa, niin se on 2 viikkoa ja sitten ne laitetaan johonkin Matrix-tyyppiseen niin kuin kasvattamoon. Niin kuin. Siitä ei ole kauheasti näyttöä, että nämä vaikuttaisi niin kuin syntyvyyteen, nämä etuuksien kestot eikä tasotkaan. Et se on oikeastaan aika yllättävää, mutta en mä tiedä, onko se yllättävää. Että hankkiiko ihmiset nyt sen takia, haluaako sen takia lapsen, että onko joku vanhempain tukikuukauden pidempi tai lyhyempi. Että kyllähän ihmisillä on niin kuin onneksi aika paljon tärkeimmät syyt siinä niin kuin perheen perustamisessa. Niin meillä on siis tosiaan niin kuin parhaassa työikäisessä olevilla naisilla on Suomessa työllisyysaste alhaisempi kuin muissa Pohjoismaissa. Ja me ollaan sitten vielä erityisen surkeita maahanmuuttajanaisten työllistämisessä. Eli musta ainakin näyttää siltä, että heidät oikein niin kuin ohjataan tähän niin kuin kotihoidon tuen ansaan. Että niin kuin kerrotaan, että 3 vuotta voi olla lapsen kanssa kotona ja sitten unohdetaan kertoa, että itse asiassa tämä on niin kuin erittäin paljon huonompi sulle kuin että sä rekisteröityisit työttömäksi työnhakijaksi, koska työttömänä työnhakijana saat ensinnäkin enemmän rahaa ja toisekseen niin kuin mahdollisuuden saada niitä palveluita, että mikä auttaa sitten siinä työllistymisessä. Niin, että sä pääset niin kuin jaloille itse. Joo. Musta tämä on taas tämmöinen niin kuin pieni ansa. Ja miten se data, sanooko se data, että kaikki on sitten se 1,5 vuotta ottaa sitä tukea, koska se
tuet myös ohjaa sitä käyttäytymistä. Kyllä ohjaa. Eli periaatteessa, jos on sama kuin tässä ansiosidonnaisen ja se lyhentämisessä ja sitten oli tämä, mikä se putki oli? Se eläkeputki. Eläkeputken poistamisessa, niin se just siinä putken alarajan kohdalla ja tässäkin ehkä tuen alarajan kohdalla se keston osalta niin tapahtuu eniten. Kaikki ottaa sen maksimaalisen määrän. Että jos sitä lyhennetään, niin se varmaan suurimmalla osalla muuttaa sitä käyttäytymistä. Kyllä, joo. Se ohjaa tosi voimakkaasti näiden vanhempien vapaiden kesto. Toki tätä kotihoidon tukea, jota voi siis käyttää sitten, kun lapsi on täyttää 3, niin eihän sitä ole tähän asti läheskään kaikki käyttäneet, mutta nimenomaan he käyttävät, joilla on just heikompi työmarkkina-asema, että jotka niin kuin on heikommin kiinnittynyt työmarkkinoille. Joiden pitäisi nimenomaisesti mieluummin olla työttömiä ja saada sitten niitä siihen, että työllistyisi. Okei. Suomi ei ole nyt niin pahassa pulassa, että kaikki keinot otetaan käyttöön. Tämä oli niin kuin check the box sitten. Joo. Ja mitäs nyt sitten vielä se, että kun meillä kuitenkin on niitä työttömiä, se puhuttiin siitä niin ansiotuesta, mutta onko ne tässä niin muita tällaisia rakenteellisia ongelmia, että kun on, mitä niitä on 200 000–300 000 duunia niin kuin tälläkin hetkellä hakusessa ja yhtä paljon työttömiä, niin kuin, mikä tässä tämä kohtaanto, miksi tämä ei niin kuin toimi? Eli onko se vain yksinkertaisesti niin, että haetaan insinöörejä ja tarjolla on pelkkiä lääkäreitä, vai miten päin tämä menee? Ei, ainakaan se ei ole pahentunut. Että just tuli Pellervon taloustutkimus julkaisi tämmöisen Akavan teettämän selvityksen, niin ainakaan nämä niin kuin ammatillinen ja alueellinen kohtaanto-ongelma ei ole pahentunut. Eli ei ole sitä, että meillä olisi tietyillä alueilla tai tietyissä ammateissa vaan niitä avoimia työpaikkoja, vaan itse asiassa se on parantunut se tilanne. Eli näyttää nimenomaan siltä, että on jonkinlaisia ennemminkin kannustinongelmia siinä, että minkä takia työntekijät ja työpaikat ei kohtaa. Toki toinen ongelma voi olla just tämä työttömyyden pitkittyminen, jossa sitten, että vaikka ei ole ammatillista ongelmaa sinänsä, niin sitten se osaaminen rapautuu. Että jos on 2 vuotta ollut vaikka työttömänä, niin sitten on jo työnantajien silmissä niin kuin vähän semmoinen epäilyttävä tapaus, että tämä on just sen pitkittyneen työttömyyden ongelma, että se osaaminen rapautuu, vaikka sinänsä niin kuin paperilla olisi kaikki osaaminen kunnossa. Mun mielestä puhutaan paljon siitä sirpaloitumisesta, että kaikki työt ei ole sillä tavalla, että ne on 8–4, 8 tunnin stintti 5 kertaa viikossa, vaan on sillä tavalla, että olisi lyhytaikaista työtä aamulla jossakin ja sitten se jatkuisi vaikka jonkun tauon jälkeen iltapäivällä jossain toisessa paikassa toisen tyyppisenä työnä. Mutta se, että mitkä on niinku kannusteet siinä, että sotkee omat päivät tässä, että tehdä montaa 2 tai 3 duunia samaan aikaan, niin mun mielestä itse asiassa nämä olisi aikamoisia sankareita, jotka pitäisi niinku palkita tässä nykyisessä yhteiskunnassa. Että jos joku jaksaa singota paikasta toiseen, tehdä aamulla jotain juttua jossain paikassa, sitten vaikka sanotaan nyt, että lounashetkeen homma päättyy, sä oot tehty 4 tuntia siellä olla, saanut sen tehtyä ja sitten sä singahdat vaikka vahtimestariksi jonnekin toiseen paikkaan tai ihan mikä vaan se nyt on se kierto, että sä saat niinku monesta paikasta sen sun ansion kasaan, niin näitä pitäisi jollain tavalla niinku verotuksellisesti palkita siitä. Kun nythän vaan kaikki lyödään könttänä yhteen ja se on sitten mitä sä tienaat, niin siellä rupeaa jossain vaiheessa niin tulla se kipuraja vastaan, että jaksaanko mä tehdä tätä, jaksaanko mä olla viikonloppuna liikenteessä, jaksaanko mä metsästää mun sitä viimeistä 50–100 täällä, niin jotain tämän tyyppistä insentiiviä pitäisi tähän keksiä. No se on totta, että siis marginaaliverothan on jo keskituloisilla tosi korkeita. Että mikä on marginaalivero? Eli siinä vaiheessa, kun sanotaan nyt, että vaikka oletkin koko päivä työssä ja joku tarjoaa jotain keikkahommaa, niin se, että siitä, jos sä teet sen keikan, että vaikka se veroprosentti muuten on vaikka 30, niin kun sä teet sen, niin se on se, oikeastaan verokortilkin näkyy se lisäprosentti, niin se on niin kuin indikatiivinen siitä. Kun sä teet ylimääräisen sen sun normaalin työn päälle ja ansaitset jotain lisää, niin itse asiassa siitä ylimääräisestä työstä yksinään se veroprosentti onkin sitten jo käytännössä niin kuin 40–50. Aika usein jo 50, niin kuin keskituloisillakin lähes 50. Eli käytännössä niin kuin sä saat sen niin kuin vaikka jonkun 100 keikan, niin sulle jää siitä vaan 50. Mutta onhan sä voit hoitaa sillä, että sä nostat sitä koko vuoden veroprosenttia. No mutta eihän siis sitä poista, eli siis käytännössä kun sun kaikesta muustakin tulosta sit nousee se prosentti. Eli se marginaaliveroprosentti kertoo just sen, että jos mä otan lisätyötä, niin kuinka paljon mulle siitä lisätyöstä niin siitä rangaistaan käytännössä niin. Suomessa tällä hetkellä. Siitä rangaistaan erittäin paljon tämän progression takia. Mutta eikö se pitäisi periaatteessa olla silla tavalla, että sua palkittaisi siitä? Niin, että saat se sankari, joka oikeasti tekee sen lisätyön. Että jos sä otat lisäduunia, niin sä saat sen niinku 20% verolla ne tulot sieltä. No sepä se, että tästähän toi
ainakin väitän, mun lähde taitaa olla kyllä Wikipedia, et en tiedä onko oikein, mutta että Einstein olisi sanonut, että yhtä asiaa hän ei ymmärrä ja se on työn verotus. Eli siis kun me nimenomaan haluttaisiin, että ihmiset tekisivät enemmän töitä, mutta verotuksella me niin kuin ohjataan siihen suuntaan, että tekisi vähemmän töitä. Eli vaikka omassa tässä viiteryhmässä, niin tällaiset pikkulapsiperheen äidithän aika usein tekee esimerkiksi niin, että siirtää täyden työajan 80%. Sen takia, että se arjen pyörittäminen on niin kuin oikeasti aika vaativaa, jos ei ole mitään vaikka isovanhempia tai ei ole mahdollisuutta ottaa siivousapua tai muuta. Eli sillä kun pudottaa sitä omaa työaikaansa 80%, toki palkkakin putoaa 80%, mutta nettopalkka itse asiassa ei putoa niin paljon. Eli ja tässä on toisaalta sellainen vinkki, älä ikinä koskaan kukaan, isä tai äiti tai mikä tahansa, älä ikinä mene tuohon loukkuun, että sä sanot, että sä teet 80% duunia, koska sä käytännössä teet sen saman 120%, mitä sä teet aikaisemmin, mutta sä saat vaan huonompaa palkkaa. Just näin, kyllä. Et siis niinku never ever, trust me. Toi oli hyvä, tossa mä tykkäsin. Joo. No niin, joo. Mutta joo. Mutta työverotus, se on älytöntä. Mitä sille pitäisi tehdä? Mutta se on siis, ei mulla ole siihen sillä tavalla lääkettä, että kun kuitenkin niin kun suurin osa suomalaisista varmaan tukee jonkinnäköistä progressiota, niin se on vaikea toteuttaa mitään muuta kautta. Me tehtiin semmoinen provokatiivinen jakso joskus, me sanottiin, että niinku ansiotulovero pois kokonaan. Että oikeasti nyt Suomessa nyt vuodenvaihteessa aloittaa sote ja sitten on kunnat. Olisi periaatteessa vaan nämä 2 tasoa. Ja sitten jonkinnäköistä pääomatuloveroa siihen kylkeen. Se maksoi joku 9 miljardia niillä hinnoilla. Mutta tässä konkurssissa, kun kaikkea muut on kohta yritetty, niin olisiko tämä niinku se seuraava juttu? Siis kansalaiset olisi paljon rikkaampia, olisi oikeasti paljon enemmän ostaa niitä kulutukseen, laittaa palveluihin, jopa sitä bensaa olisi mahdollisuus tankata. Joo, ja sitten se oli signaali lähinnä siitä, että oikeasti niin kuin töihin. Että tässä niin kuin, mikä mulla on pistänyt silmään, että kun mä oon jonkunasteinen boomeri, mä muistan, kun mä vartoin 80-luvulla, kun oli vielä näitä veteraanejakin suvussa ja muuta, niin se oli kyllä sellainen kova juttu, että kasvatettiin siihen, että ahkeruus on niin kuin hyvä juttu. Se on hienoa, kun sä oot noin ahkera ja nyt sitten niin kuin opiskelet hyvin ja meet hyvin duuneihin ja olet ahkera. Siis koko ajan oli siis tällaista. Ja nykyään niin mun mielestä se puuttuu tästä yhteiskunnallisesta keskustelusta niin kuin täysin. Että niin kuin, downshiftaminen on ahkeruus olisi niin kuin jotenkin hyvästä. Se tavallaan tulee sieltä niin kuin millenialaisten maailmankatsomuksesta, missä se niin kuin oman hyvän hyvinvoinnin ja fiilistelyn niin kuin maksimoiminen on niin kuin se juttu, ja mä ymmärrän sen ihan hyvin. Mutta jotenkin siinä on tippunut ihan kokonaan kelkasta myöskin se, että itse asiassa se, että sä oot ahkera ja sä teet ja sohit joka suunnalla, että se on niin kuin itse asiassa hyve. Suomessahan se on vähän alkaa olla sillä tavalla, että kuka sä luulet olevas senkin nousukas pyrkyri, että pysy nyt siinä omassa lestissä, että sä tulit sieltä Kirkkonummen Longviikista, sieltä Böndeltä, mene takas sinne Pöndelle. Niin, mene sä sinne vaan sahalle duuniin, ja pysy siellä. Mä tunnistan ton. Sitten siinä on se, puhutaan myös, että jotenkin niin kuin vähän silleen väheksyvästi, että sä oot tommosessa oravan pyörässä, kun sä teet noin paljon töitä. Mäkin muistan yhden keskustelun taas omaa viiteryhmäni kuuluvan pikkulasten äidin kanssa, joka teki tosi paljon töitä ja koki niin kuin huonoa omaa tuntoa, että pitäisikö hänen niin kuin just lyhentää työaikaa ja olla enemmän lasten kanssa. Ja mä sanoin että jos tollaiset huippuosaajat downshiftaa, niin kuka hitto tämän homman maksaa? Niin. Jos me halutaan, jos me suomalaiset niin kuin tuetaan sitä niin kuin tuetaan ainakin meidän Evan kyselyiden mukaan hyvin laajasti, että meillä on niin kuin hyvä julkisesti rahoitettu koulutusjärjestelmä, meillä on hyvä julkisesti rahoitettu terveydenhuoltojärjestelmä, meillä on tämä niin kuin hyvinvointiyhteiskunta, joka tarjoaa kaikille turvan, niin meidän täytyy niin kuin tehdä jotain sen eteen. Ja se, mitä tavallinen ihminen voi tehdä, niin se on töitä. Eli siis sitä kautta se homma rahoitetaan. Et siis sehän se on niin kuin hyvinvointivaltiohan on niin kuin, pohjoismaalainen hyvinvointivaltio on hyvä keksintö. Sitä niin kuin,
siitä ei kai pääse oikeastaan mihinkään, se ei ole täydellinen millään tavalla ja siitä välillä keikautetaan niin kuin enemmän niin kuin tukiaisten puolelle ja välillä niin kuin keikautetaan takaisin niin kuin siihen, että tuottavuuden puolelle ja tämä on tällaista jatkuvaa niin kuin tasapainon hakemista ja ehkä tällaisten niin kuin talousta opiskelleiden ihmisten aivoissa, kun jotenkin tämä on se, mitä me osataan, niin me ymmärretään, että nyt on keikahdettu vähän niin kuin liikaa sinne tukiaispuolelle ja kannustinloukkuihin ja mitä ikinä, että pitäisi keikattaa tätä vähän niin kuin ikään kuin takaisin. Mutta niinhän se on. Siis monelle hän on epäselvää se, että esimerkiksi se, että kaikki ei voi olla julkisessa duunissa. Et periaatteessa ei ymmärretä sitä, että yksityiset yritykset kuitenkin rahoittaa tätä himmeliä. Mä tiedän, että sieltä Ruotsinkin päästä tulee yksi suomalainen nimeltä mainitsematon ekonomisti pitkin Twitter-lankoja, kun tästä käydään keskustelua. Hän on asiaa tutkinut, mutta siis kuitenkin näin, että kyllähän me tiedetään, miten Neuvostoliitto toimi, että se ei vaan toimi. Että pitää olihan siellä 5-vuotissuunnitelmat ja kaikki. Niin oli joo. Mutta hei, mennään eteenpäin. Mä tiedän, että sulla on vielä 28 eri kohtaa, millä tavalla korjataan Finland, Suomi-Finland, niin vai oliko? No ainakin eläkeiän nostoa pitää jatkaa, että kyllä nyt työuri pitää pidentää edelleen sieltä loppupäästä. Mä oon katsellut omaa tavoite-eläkeikääni, joka on 69,5. Niin tuntuisi ihan, nythän eläkeikä ollaan nostamassa 65 vuoteen niin kuin 3 kuukautta per vuosi, niin musta se pitäisi nostaa suoraan 67. Eli jatkettaisiin sitä, että joka vuosi 3 kuukautta piteni, niin kuin nousisi eläkeikä. Mutta eikö tämä ole hirveän epäreilu kaikkea niitä kohtaa? No tämä on erittäin epäreilua siis kaikkia suoria ikäluokkia nuorempia kohtaan käytännössä, eli he pääsivät hyvin nuorena eläkkeelle. Niin kuin, varkain. Onko tämä niin kuin, siis kestävyysvajetta senkö takia ajat tätä vai sitä, että toisaalta ihmiset elää pidempään, niin ne on ihan tuotantokelpoisia vielä niin kuin 100-vuotiainakin? No siis meidän eläkejärjestelmä on vaan niin valtavan kallis ja meidän syntyvyys on romahtanut. Sitä ei niin kuin niissä... Niin ja niitä työnperäisiä maahanmuuttajia ei tule. Ei tule, ja kuinka vaikka niitä ei kiusattaisi, niin niitä ei tule. Niin siis niitä ei tule mitään valtavia määriä. Ei me, siis kaikki kilpailee niistä osaajista maailmalla ja ei me siis miten me saataisiin Suomesta. Me voidaan saada Suomesta joillekin aloille erittäin houkutteleva. Vaikka peliala on tällä hetkellä vetää huippuosaajia ulkomailta, mutta me ei saada niin kuin, ei Suomi tule olemaan mikään sellainen niin kuin kaikkien tavoittelema. Se voisi olla meidän mielestä, kyllä, mutta ei mennä siihen niin. Tällä kertaa. Ei voida luottaa siihen. Okay. Mutta tuosta eläkeiästä, sanotaan esimerkki, 60 vuotta täyttänyt, saa nyt potkut oikeasti jostain työpaikastaan, missä on ollut 35 vuotta. Hänen nyt ura oli siinä, hänelle kerrotaan, että sä et enää tähän työhön työkykyinen, mutta johonkin muuhun sä voisit olla. Sä oot niinku masentunut siinä vaiheessa, että nyt se, niinku se mun ura oli tässä ja normaali tapa olisi varmaan, että sä meet vaan sitten niinku työttömäksi ja kituttelet siihen, kunnes sä pääset sitten eläkkeelle. Niin mikä kannustaisi hänet nyt niinku downshiftamaan tässä niinku työn vaatimustasossa ja ottamaan nyt vaikka jonkun yövartijan paikan itselleen ja niinku tekemään sitä se seuraavat niinku 8 vuotta ennen kuin pääsisi oikeasti eläkkeelle? No... Menisit sä? Niin, mutta kun Suomi vaatii, Suomi tarvii nyt tätä, että kukaan ei voi vaan heittäytyä sinne, kun kaikkia tarvitaan. Varmaan me tarvitaan niinku taas sekä keppiä että porkkanaa, että keppipuoli, niin meillä on edelleen, mikä mun mielestä pitäisi poistaa, niin ansioturvalta kertyy eläkettä aika hyvinkin. Eli siinä siis todella paljon, siis se on niinku ihan massiivinen määrä. 75% vissiin edeltävästä palkasta niin kuin huomioidaan siinä. Ja se pitäisi musta poistaa, siis se kuitenkin se on työeläkettä, niin miksi työttömyydestä kertyy sitä työeläkettä. Että vaan työtä tekemällä pitää niin kuin työeläkkeen kertyä, että sitten meillä on erikseen kansa- ja takueläke niille, joilla se työura on jäänyt vajaaksi. Niin se toisi sitä, että ainakaan niin kuin että jos ei sitten jaksa tai halua tai pysty enää etsimään töitä sitten. Tai ei saa töitä. No, sehän se just on, että on se keppiosasto, että se niin kuin kun se työttömänä olo muuttuu vähemmän houkuttelevaksi, niin sitten siihen tulee taas pieni kannustin. Mutta siis kuka yritys rekrytoi 60-vuotiaan?
Siis Suomessa. Siis Suomessa mun mielestä on niin kuin ylipäätänsä hyvä ahdasmielinen niin kuin koko työmarkkina niin kuin rakenne siinä mielessä, että jos sä et ole opiskellut taloutta, niin susta ei voi tulla niin kuin CFOta tai niin kuin kontrolleria, ja jos et sä ole opiskellut insinööriksi, niin susta voi tulla kone. No okei, no sen mä voin ymmärtää. Mut siis tavallaan, että sun tavallaan valitset, Suomessa valitaan se ura siellä peruskoulussa oikeastaan, kun taisi jossain anglosaksisissa maissa, niin sä voit opiskella filosofiaa ja päätyä Goldman Sachsille pankkiiriksi. Et kaikki käy, että se on niinku, toimii eri tavalla. Suomessa se ei ole näin. Ja lisäksi myöskin se, että niin kuin mä täytän kohta 50, niin mä voin sanoa sayonara sille, että jos mä niin kuin joutuisin hakemalla hakemaan duunia, ei kukaan ota mua enää. Mä oon sellainen, niin kuin, vaikka se ei pidä yhtään paikkaansa, vaikka mä tiedän, että mä oon niin kuin tuottavampi, fiksumpi, enemmän speleegaa ja niin kuin tehoakin löytyy vielä niin kuin useiksi 10 vuosiksi, niin kyllä se mielikuva ainakin mulla on se, että ei ketään kiinnosta. Siis mä oon niinku ongelman jätettä työmarkkinoilla. Mä voin laittaa 1000 hakemusta vuodessa ja käydä niinku 500 haastattelussa ja mua ei oteta duuniin. No mä en ole nyt ihan vakuuttunut, että sua ei oteta, mutta se on, kiitos, te oli kohteliaasti sanottu. Ei tarvi olla noin kohteliasta. Mutta mä sanoisin, että siis tämä on pikkasen munakana-ongelma. Niin. Eli kun meillä on ollut pitkään just esimerkiksi tämä eläkeputki, että aikaisemmin jopa 57-vuotiaana voinut irtisanoa ja hän on niin kuin eläkeikään asti ollut siitä ansioturvalla, niin siitä johtuen meillä on jäänyt ihmiset niin kuin vähän turhan aikaisin työelämästä. Ja kun meillä ei ole totuttu työelämässä siihen, että siellä on iäkkäämpiä ihmisiä, niin sitten se vaikuttaa siltä, että 60-vuotias olisi jotenkin vanha. Mutta tässä menee 40 vuotta ennen kuin nämä asenteet muuttuu. Ei, vaan se itse asiassa on muuttumassa nyt aika nopeatakin tahtia. Ja korona saattoi olla siinä niin kuin tämmöinen pieni positiivinen sysäys. Eli korona-aikaan meillä itse asiassa eläkkeelle jäämisikä nousi enemmän kuin se 3 kuukautta, mitä sitä niin kuin virallisesti nostetaan. Joku tietää, mistä puhuu. Nostetaan vuosittain. Eli tässä ehkä tuli tämmöinen, tätä ei ole nyt vielä sillä tavalla tutkittu, mutta tämä on mun oma hypoteesi, että, ja tuttava piiristä myös mun vanhemmat on just sen ikäisiä niin kuin siinä eläkkeelle jäämisen kieppeillä ja heidän ystäviltään kuullut tämmöistä, että etätyöt oli ihan loistava juttu. Eli jotkut tämmöiset 65-vuotiaat, jotka mietti eläkkeelle jäämistä, kun oli mökin rakennushommaa ja muuta, niin nyt kun tuli etätyöt, niin ihan turha jäädä eläkkeelle, kun voi olla siellä mökillä, tehdä työt ja samalla ohjata sitä niin kuin rakennustyömaata siinä mökillä. Että tämmöiset niin kuin joustot ja se mahdollisuus, ehkä sitten mitä esimerkiksi Ruotsissa on paljon enemmän osa-aikatöitä tuommoisilla 65 plus ihmisillä, niin että semmoinen tietty joustavuus. Meillähän on Suomessa myös hyvin semmoinen niin kuin siinäkin tämmöinen putkiajattelu, että kaikki Suomessa on koko päivä työssä ja se on siinä. Niin. Et erilaiset tämmöiset mahdollisuudet niin kuin joustaa siinä työajassa ja työtehtävissä. Niin sillä saadaan sitten nostettua näiden iäkkäämpien työntekijöiden työllisyysastetta ja pidennettyä niitä työuria. No hyvä. Nyt me ollaan puhuttu paljon tästä niin kuin työmarkkina-asiasta. Onko Suomessa jotain muuta sellaista huolestuttavaa kuin esimerkiksi jäätävä kulutusvelka, niin kuin burn rate ja nousevat korot ja muuta? Jos tämä työmarkkina-asia on niin kuin yksi iso tällainen kenttä, johon on tullut tosi paljon hyviä avauksia, niin mitä muita niin kuin sitten on tällaisia asioita, joita pitäisi niin kuin jollain tavalla saada korjattua? No kyllähän tämä velkaantuminen on sellainen, mikä ei ehkä jotenkin, se on niin abstrakti se valtionvelka tai se julkinen velka, että ihmiset ei sitä ehkä sillä tavalla niin kuin hahmota, mutta et se perusajatus on just se, että me ollaan niin kuin, meillä ei ole varaa tähän elintasoon, mikä meillä nyt on. Eli me odotetaan koko ajan ottaa velkaa, jotta me kustannetaan nämä meidän hyvinvointipalvelut. Niin kyllä siinä niin kuin... No siinä on 2 vaihtoehtoa, että joko me jatketaan tällä tiellä tai jopa pistetään lisää bensaa liekkeihin tai sitten lähdetään sille kivuliaalle leikkauspolitiikan linjalle. Kumpi me otetaan näistä? No kyllä mun mielestä sitä leikkauspolitiikkalinjaa pitää tehdä. Isosti. Mutta siis ymmärräthän sä nyt, että monelle ihmiselle tulee hätä, jos näin tehdään? Siis totta kai tulee. Sehän tässä just on se niinku vaikeus ja sen takia mä itse olen aloittamassa niitä leikkauksia siitä työttömyysturvasta, koska siinä on tämmöinen
kahdensuuntainen vaikutus, että se laskee, jos me leikataan työttömyysturvaa, se nostaa työllisyyttä, niin se samaan aikaan laskee meidän julkisia menoja, että nostaa julkisia tuloja, eli niin kuin verotuloja. Ja sen takia se on, niin kuin, vaikka se on, totta kai se on niin kuin kivuliasta niille, jotka sitten ei työllisty. Eli siis työllisyys nousee, jos ansiosidonnainen on vaikka lyhyempi, eli osa näistä jotka nyt jäisi työttömäksi, niin työllistyy, mutta sitten osa ei. Ja totta kai se on heille huonompi, eli he putoavat sille perusturvalle aikaisemmin. Mutta onko se on nyt pakko vaan tehdä tässä tilanteessa, kun me ollaan niin kuin, tämä railo on niin älytön tämän tulo- ja menon välillä? Niin, sitä mieltä mä oon. Ja kun se ongelma ei oikeastaan se älytön railo, vaan se, että se on älytön ja kasvava railo. Eli meillä ei ole mitään näkymää, että se niin kuin lähtisi supistumaan. Siis mä oon niin kuin täysin samaa mieltä näistä asioista, ja tässä niin kuin tavallaan niin kuin joskus itse joutunut leikkaamaan tai ollut sellaisessa projektissa, missä pointti oli se, että joudutaan leikkaamaan niin kuin tyyliin kolmannes tai puolet jengistä veke. Ja käynyt sellaisen moraalisen, filosofisen tutkimuksen omassa mielessä, että miten mä oikeutan tämän. Niin mulle hyvin vahvasti, tämä ei sitten kuitenkaan toteutunut, ja hyvä ehkä niin, mutta että hyvin vahvasti syntyi sellainen niin kuin, tavallaan, että se osoittava sormi, syyllistävä osoittava sormi pitää laittaa sinne, joka synnytti sellaisen tilanteen, että jengiä joutuu laittaa pihalle tai että leikkauksia joudutaan tekemään. Sehän ei ole se, joka pakon edessä tekee ne leikkaukset, jolleka pitää antaa sitä ikävää palautetta tai jota pitää syyllistää siitä, että joudut itse hätään, vaan ne on ne, jotka on niin kuin synnyttänyt sen tilanteen, että tällaisiin toimenpiteisiin joudutaan pakon edessä. Eli kukaan syyllinen? Nyt on vaalit tulossa ja leikkauslistaa ei voi tarjota. No, sehän itse murha tulla tarjoaa leikkauslistaa sinne. No totta kai. Niin, että nyt tarjotaan lisää vaan vappusatasta, mutta kuka nyt syyllinen sitten, ketä me voidaan niin kuin pointtaa tässä? Viimeiset varmaan 5 hallitusta. Kyllä, joo, ei ole helppo nimetä yhtä yksittäistä syyllistä, mutta mä oon pikkasen, siis en mäkään nyt suosittelisi minkä puolueen lähtevän vaaleihin niin kuin leikkauslistat edellä, mutta itse asiassa kun me katsotaan meidän arvo- ja asennetutkimuksesta suomalaisten näkemyksiä, niin suomalaiset on kyllä ottanut siirtymän oikealle poliittisesti. Okei, me nähdään se nyt Gallup-kannatuksissakin, että kokoomuksen nousutuskin on ihan pelkkää NATOa. Ja suomalaisilla on hyvin vähän toleranssia esimerkiksi tämmöiseen niin kuin ajatukseen perustulosta tai semmoisesta, että suomalaiset näkee, että sosiaaliturvan pitää ehdottomasti olla vastikkeellista, pitää vaatia ihmisiltä. Eli monella tavalla on hyvin tämmöiset niin kuin konservatiiviset arvot. Niin siis aika oikeistolaiset kuitenkin. Ja mä oon ollut ehkä vähän sitä mieltä, että esimerkiksi kokoomus, joka Suomessa kuitenkin niin kuin sit profiloituu enemmän siinä oikealla, niin he voisivat olla sitä rohkeamminkin. Mä uskon, että itse suomalaisten äänestä... Eikö Persu ole sitten rohkeammin sitä kokoomuslaista? No populisti-oikeisto on ehkä vähän eri, koska sitten just ehkä sitä mä tarkoitan, että kokoomuksen ei tarvitsisi mennä siihen, että niin kuin vaikka persuilla, että lasketaan bensaveroa, mutta ei leikata mistään eikä lisätä veroja mistään. Että kokoomuksen ei tarvitsisi mennä sellaiseen, että Suomessa olisi tilaa mun mielestä niin kuin näiden kyselyiden perusteella sille, että olisi aidosti siis niin kuin avoimesti oikeistolainen. Että sitä ei tarvitse peitellä, että on oikeistolainen. No entä sitten investoinnit? Jostain syystä niin Suomeen investoidaan ulkomailta vähemmän kuin meidän naapurimaihin. Ja jotenkin tämä on ollut ainakin, mä varoitan vähän, tämä on ollut mulle tällainen niin kuin, suosikki viimeisen yli jotain vähän päälle vuoden. Ehdottanut sellaista, että siis viime vuonna, kun ei ollut korkoja vielä, niin 100 miljardia tai 200 miljardia pitäisi ottaa lainaa ja investoida johonkin. Se investointulaina on eri juttu kuin se kulutuslaina. Ja siinä se logiikka on ollut se, että käydään niin kuin ottamassa kirjallisesti sopimus että yrityksiltä, että hei, että he suostuu investoimaan Suomeen, jos nämä asiat hoidetaan. Ja sitten hoidetaan ne, jolloin ne tulee ja saadaan sitten se toinen mokoma investointeja. Sitten ensin valtio mahdollistaa sen yksityisen yrityksen investoinnin Suomeen ja tällä tavalla saadaan niin kuin double whammy. Mutta siis niin kuin jotain pitäisi tehdä sille, että Suomeen ei investoida. Ja NATOhan on niin kuin tässä mielessä niin kuin hyvä asia, koska meillä on aina leijonut jonkunasteinen poliittinen riski Suomen
maa-alueen osalta. Ja jos me joskus Erdoganista huolimatta päästään NATOon, niin huonoltahan tämä näyttää, saattaa mennä vuosia, mutta jos me jonain päivänä sinne päästään, niin tämäkin asia on pois, eikö tämä nyt ole se tapa, millä kehitysmaat yleensä saadaan niin kuin pompattua, niin kuin kammettua kerralla niin kuin kehittyviksi maiksi uudestaan? Joo, ehkä se ei ole varmaan ehkä ihan helppo löytää kovin montaa esimerkkiä, missä joku kehitysmaa olisi saatu niin kuin helposti kammettua kehittyväksi tai kehittyneeksi. Kiinalaisten rahoilla, kato. Päästetään ne mellastaa tänne. Niin. No, Suomi on yksi ihan hyvä maa. Siis viimeiset 100 vuotta, niin kyllähän me ollaan agraariyhteiskunnasta kuitenkin teollistu aika reippaasti. Joo, ja toki siis, kyllä investoinnit on niin kuin tärkeä siinä kehitysnousussa, mutta Suomi ei ole sillä tavalla kehitysmaa, että me oltaisiin niin kuin elintasolla siinä. Mutta siis BKT on junnannut paikoillaan viimeisen 12-14 vuotta. Suomen perusongelma investointien suhteen on se, että me ollaan kutistuva maa. Eli se me tiedetään tutkimuksista, että tämmöinen niin kuin surkea väestökehitys, mikä Suomessa on, niin se ei houkuttele investointeja. Meillä ei täällä ole markkinoita. Täällä on kutistuva markkina. Eli työperäinen maahanmuutto on siinä. Kyllä, esimerkiksi. No, mutta miksi Migri sitten kiusaa niitä työperäisiä maahanmuuttajia? Kuuntele hei. Koska se työperäinen maahanmuutto ei ole nyt toiminut, se ei ole toiminut oikeasti tällä hetkellä, niin pitäisikö meidän siirtyä yöperäiseen maahanmuuttoon, eli 10 ilta 10 aamu 5 välillä avataan rajat ja katsotaan toimiiko se. Luovaa out of the box ajattelua. Joo, yöperäinen maahanmuutto. Yöperäinen. Niin. No ehkä tuo itäraja voitaisiin nyt pitää kyllä ihan vaan niin kuin aika mahdollisimman kiinni. Joo, okay. Että eikä meillä hirveästi muita rajoja ole, että jos Ruotsista haluaa joku tulla yöaikaan, niin tervetuloa vaan. Että niin. Tai Norjasta. Mutta joo, siis tarvittaisiin niitä maahanmuuttajia ja mä oon sitä mieltä, että monen tasoisia osaajia. Että ei ole mitään, niin kuin, en mä halua rajoittaa sitä mihinkään huippuosaajiin, koska meillä on paljon pulaa henkilökunnasta ravintoloissa ja Raksalla ja ties missä. No mitä esimerkiksi, puhutaan nyt sairaanhoitajista, sitten Suomi kilpailee jostain filippiiniläistä sairaanhoitajista. Miksi Suomi ei vaan nyt osta viisi isointa jotain sairaanhoitajia kouluttavaa koulua Filippiineillä, opeta niillä niin kuin 4 vuoden aikana suomen kielellä ja tuo sieltä niin kuin valmiit tyyppejä niin kuin matkalippu kouras tänne, kun sillä, että nyt yritetään niin kuin houkutella, kun me ei pärjätä tässä palkkakilpailusta. Me pitäisi tehdä niin kuin jotain out of box juttua, mitä muut ei tee. Siis Petä Vestapakkahan tuo näitä muun muassa lukiolaisia. Ne oppii suomen kielen niin kuin ymmärrettävään muotoon puolessa vuodessa, että niin kuin, kyllä sen suomen kielenkin oppii, jos haluaa. Joo, toi on vaikeaa sen takia, että me ei kuitenkaan, vaikka me ostettaisiin ne kaikki Filippiinin koulut, niin me ei kuitenkaan omisteta niitä filippiiniläisiä, eikä tietenkään missään olosuhteissa. Jotain pitää kokeilla. Heillä on silti mahdollisuus mennä Norjaan, niin kuin Suomessa muutenkin asuvilla hoitajilla on mahdollisuus mennä Norjaan. Eli me ei vaan olla nyt niin kuin me ei opeteta niille ruotsin kieltä täällä, me opetetaan vaan suomen kieli, niin sille ei pitkälle pötkitä. Sille ei pitkälle. Mutta millä me sitten, niinku, siis se on fakta, että niinku, työperäinen maahanmuutto ja jotenkin se Migrin kiusaaminen pitää loppua. Mä oon puhunut Migrin pääjohtajan kanssa, joka vannoi, että siellä on kaiken näköisiä niinku ihan hyviä ja oikeita projekteja menossa. Mutta silti edelleenkin päivästä toiseen kuulee niinku tällaista niinku ihan kiusantekoa, turhaa byrokraattista jonottamista, kaikkea tällaista. Mitä hittoa me suomalaiset ollaan keksitty? Miten meistä tuli tällaista leimasin kansaa? Tämä pitäisi nyt tämä on niinku no-braineri. Otetaan tämä annettuna. Tämä hallintohimmeli on vaan saatava toimimaan. Mutta millä me saadaan työperäistä maahanmuuttoa Suomeen? Siis mainoskampanjoita ympäri maailmaa tietenkin, mutta että mitä lisäksi? No mä joudun tässä vähän niin kuin vajoamaan teidän pessimistijengiin siinä mielessä, että siis mä en näe edes sitä itsestään selvänä, että edes meidän suomalaiset pysyisivät Suomessa. Eli siis ei ole mitään takuita, että me ollaan millään tavalla edes netto plus positiivinen osaajien maahanmuutossa. Niin kuin se, että jopa siitä meidän täytyy mun mielestä lähteä liikkeelle. Ei, kun nyt sun piti olla positiivinen. Nyt mun täytyy sitten kääntää, että hei, huomaa nyt kuitenkin, että Suomen on perustettu slush, ja se on ilmiö, ja tänne on saatu syntymään tällainen, niin kuin, siis Suomeen on saatu syntymään tällainen startup-klusteri, joka on niin kuin maailmanlaajuisessa mittakaavassa niin kuin merkittävä. Jos tämä pystyttiin tekemään, niin eikö me nyt voitaisiin niin kuin, rakentamaan seuraava niin kuin osaamiskeskittymä
niin kuin myöskin. Olkoon se sitten joku veden käsittely tai pienet ydinvoimalat tai kaukolämpö, osaamiskeskittymä tai mikä ikinä. Eikö näitä nyt voisi niinku vaan ottaa se sama niinku henki tuolta startup-skenestä ja synnyttää tällaisia keskittymiä tänne? Joo, kyllä mä uskon, että se on mahdollista kuitenkin. Ja mun mielestä meillä on realistisesti mahdollista saada kahdesta joukosta huippuosaajia Suomeen. Ne on opiskelijat, koska meillä on kohtuullisen hyvät yliopistot, jotka on edullisia. Esimerkiksi Aalto-yliopisto on siis kuitenkin todella houkutteleva monin alan osaajille, todella hyvä kampus. Ja sitten toinen on perheet. Ja me ollaan perheiden houkuttelussa todella huonoja, vaikka me voitaisiin olla todella hyviä. Eli meidän pitäisi saada kuntoon se, että perheet saa tiedon lasten koulusta, päivähoitopaikoista, englanninkielisistä vaihtoehdoista etukäteen ennen kuin he tulee. Eli nythän Suomeen täytyy ensin tulla ja vasta sitten saat tietää, mikä se sinun koulusi on. Niin eihän moni lähde, koska ne ymmärrä, että täältä kuitenkin saa hyvän koulupaikan. Täällä, että ei täällä ole mitään. Niin. Kiitos. Että pitäisi saada se kuntoon, että me ollaan perheelle hyvä. Ja sitten toinen on se puolisoiden työllistyminen, joka on Suomessa surkealla tasolla. Eli edes korkeasti koulutetut, useimmiten hän on naisia, jotka tulee puolison työn perässä, niin nämä korkeasti koulutetut maahanmuuttajanaiset eivät työllisty Suomessa. Eli nämä olisi, niin kuin, että se puolison työllistyminen ja sitten yleensä niin kuin se perheiden niin kuin koulujen, päiväkotien hoitaminen kuntoon. Ja totta kai ne byrokratia. Ja sitten suomalaiset, jotka on muuttanut ulkomaille, niin porkkanalla niiden takaisin houkutteleminen. Joo, siis mä luulen, että se liittyy vähän sama kuin tämä puolisoiden työllistyminen myös, että siinäkin tarvitaan sitä, että me Suomessa ei olla niin sisäänpäin lämpeäviä, että me arvostetaan sitä ulkomaan kokemusta, arvostetaan niitä ulkomaisia tutkintoja, eikä niin kuin katsota, että vaan joku suomalaisesta yliopistosta Suomea osaava valmistunut on niin kuin jotenkin pätevä meidän firmaan. Että. Niin. Kaikesta tästä, mistä sä puhut, niin nämä vaikuttaa siis ainakin mun korvaan, ja mä ymmärrän, että se ei nyt välttämättä tässä vertailussa varmasti hirveästi merkitse, mutta että tämä olisi nämähän on toimenpiteitä, mitkä olisi pitänyt istua nykyhallitukselle kuin nenäpäähän. Kyllä. Että jäädään ihmettelemään sitä, että miksi tähän ei ole puututtu. Ja seuraava hallitus sitten toivon mukaan, niin seuraavissa vaaleissa niin kuin kaikki poliitikot, jotka kuuntelette tätä, niin tässä on teillä niin kuin, mun mielestä ihan niin kuin positiivisia niin kuin eteenpäin pyrkiviä kannustimia sille, että miten me saadaan Suomen talous niin kuin uudelleen rokkaamaan tästä aika ikävästä kehityksestä, missä me ollaan nyt. Ja sitten se velkavuori, miten me handlataan se, kun korko on jossain 8%, niin se on sitten seuraavan jakson ongelma. Seuraavan jakson ongelma, koska sitä ei nyt ihan hevillä pureta. Mutta nyt tässä loppua kohti, niin onko sulla vielä joku viimeinen yksittäinen sellainen, mikä sulla oli mielessä, ja sitten vielä tämä. Hampaakolla on jäänyt joku semmoinen viimeinen tipsi. Sellainen quick fix, sellainen yhden lauseen juttu, joka hoitaa kaikki. Vai lähdetäänkö me suoraan tästä bensapumpulle? No ehkä ei ole mitään sellaista, jos olisi joku semmoinen nopea sormia napsauttamalla tehtävä hommeli, niin sehän olisi hoidettu jo, ettei tässä maassakaan niin kovapäisiä päättäjiä ole, ettei niitä helppoja hommia olisi tehty. Okei, no se oikea vastaus olisi ollut se Maglev-juna sieltä Oulusta Helsingin kautta Berliiniin. Aivan, vai sitten se Westerbakan tunneli tuosta. No sehän kuuluu, se on pieni osa projekti niin, siinä. Aivan, niin se on osa sitä, joo. Se olisi ja ihan sitten kiva, Helsingistä Tukholmaan ja Osloa. Kyllä, siinä on vissi just se ongelma, että meillä tämä popula täällä riitä, että kun saadaan vähän niitä työperäisiä maahanmuuttajia, niin sitten alkaa. Mutta kato, kun silloin se Helsinkikin on niin kuin, siis tunnin matkustuksen välissä, niin täällä niin kuin periaatteessa se potentiaalipopulla kasvaa, että jos tunnissa pääsee Kyllä. kuitenkin 600 kilometrin päähän, niin se alkaa jo merkitsee. Turku on osa Helsinkiä siinä vaiheessa. Mutta ehkä sellainen niin kuin positiivinen loppukaneetti, että kyllä mä uskon, että tämä nyt EU-komissio onkin erittäin voimakkaasti puskema vihreä siirtymä, Venäjästä irtautuminen, energiamullistus, niin mä uskon, että se on Suomelle mahdollisuus. Että kyllä meillä on sitä insinööriosaamista täällä ja sitä pitäisi vaan niin kuin heittää vettä myllyyn, että ollaan siinä niin kuin mukana kehittämässä sitä teknologiaa, mikä me tarvitaan. Siinä ehkä mä sanoisin vielä, että Suomen tämä sääntöbyrokratian pitäisi olla todella joustava, että saataisiin ne koelaitokset tehtyä tänne, jotta ne ison mittakaavan
tehtaat sitten voitaisiin oikeasti tehdä tai mitä laitoksia tulisikaan tästä vihreästä siirtymästä. Että, niin ja sitten ei tule tällaisia yllätyksiä puolen välille projekteja, että hei, talo pitää siirtää 2 metriä vasemmalle. Et nyt pitäisi oikeasti ottaa niitä jonkinnäköisiä harppauksia siihen riskin suuntaan, että millä se oikeasti, ei tämä nyt, lista on pitkä ja vaikea, niin ei se millään tämmöisellä normaalitekemisellä tästä ei niin kuin läpi päästä. Ei, vaan pakko löytää jotain niitä harppauksia ja siihen liittyy riskiottoa, samaa mieltä. Hei, kiitoksia. Nyt me ollaan tämä potilas, eli Suomi-neito, niin se vähän jo värähtelee tuossa. Joo, sillä, vähän elomerkkejä. Pieni elomerkki on sitten. Katsotaan, löydetäänkö me pulssi tästä. Mutta ja jotain muuta adrenaliiniin saadaan hänet elvytettyä sitten. Kiitoksia Sanna Kurronen vierausta täällä Rahapodissa. Nyt laitatte palautetta #rahapodi, rahapodi@nuude.fi, kommentoitte tubeen, laitatte vaikka savumerkeen tai ihan mitä vaan sitten, niin katsotaan miten tämä homma tästä kehittyy eteenpäin. Tehtäviä tai tekemistä on paljon, mutta tässä on valmis lista ja tästä voi ottaa kopin. Ja tämä kun saa maaliin, niin Suomi on pykälää parempi. Juuri näin, ja Twitterin erehtymättömän kansan innoittamana, niin todettakoon myöskin tämä, että siellä on kovasti peräänkuulutettu sitä, että ihan jokaisen, jonka työpaikka on Helsingin suurimman graniittikiven sisässä, niin pitäisi kuunnella Rahapodia. Niin jos ei muuta, niin viimeistään tässä on nyt sellainen jakso, jossa on kaikki työkalut, miten tämä homma hoidetaan kuntoon. Työtä, porkkana ja bensaa kansalle, niin kyllä Suomi lähtee nousuun. Yes! Moi moi! Raha.